Avurosauruksen avulla saat tietoa revon tulesta. Näet täällä, missä todennäköisyys on suurta. Voit todeta, onko aiemmin nähty, ja näet muiden twiittaukset ja havainnot. Tässä näemme, että todennäköisyys tänä iltana on aika pieni. Mitä punertavampi, sitä todennäköisempää havainto on. Tämän avulla voit hahmottaa asteroidia. Voit myös seurata aurinkokuntaa jostain tietystä asteroidista käsin. Nettiin kytkettyjä teleskooppia löytyy aika paljon, mutta suurin osa on maksullisia. Tämän avulla voit nähdä live-lähetyksiä, mutta tällä hetkellä lähetyksiä ei ole. Tästä japanilaisesta satelliitista saat viime vuorokauden kuvia maasta. Tämän palvelun avulla näet, missä satelliitit kulkevat. Saat selville niiden nimet ja pystyt googlaamaan, mitä näillä tehdään. Tämä on lähetetty kiertoradalle vuonna 1995. Tämän palvelun avulla voit hahmottaa linnun radan. Katso joko nauhoitetta tai käytä sitä interaktiivisena. Tässä linnunrata karttoina. Tässä on yhdistetty satoja havaintoja teleskoopeisilla. Voit valita jonkun tietyn kohdan tai kirjoita hakukenttään nimi, jos se on sinulla tiedossa. Tällä palvelulla näet Marsin. Se ei ehkä toimi kaikilla selaimilla, joten kokeile. Voit valita eri tietoja ja reittejä, ja tässä on jopa 3D-reitti.